Ei otakaan valmis. Ei tätä paskoa rauhat perkele. No ei. Vittu, ja sit meikitkin puuttuu. Mistä saatana meikka? No meikit perseessä, niin me aloitetaan 3, 2, 1, nyt aloitetaan. Tervetuloa valittajiin! Tänään perehdymme maamme yrjättävimpiin raha-asioihin. Tämän ohjelman jälkeen tulee rikas miljonääri. Ei kun siis rikas. Ei kun miljonääri. Tässä ohjelmassa opetamme parhaimmat nikut, kuten joikut. Itse valittajiin, niin sinulla ei enää ikinä ole Matti kukkarossa, vaikka Matti kyllä tykkää olla siinä. Tämän ohjelman jälkeen sulla suukki auki, yrjö sylissä ja jorvahous, ei kun siis fyrkkaa plomsassa. Tänään alkamme puhumaan vessapaperista. Niin, vessapaperia. Vessapaperi. Niin, kerro sun story, olisiko kaupassa? Joo. Mä kävin eilen kaupassa. Niin? Siis semmonen rulla. Niin, rulla. Semmonen Rulla. 90 senttiä! 90 senttiä! Paskan täydellisen pyrkimisen menee 100 paperia. Niin, se mullakin menee. Ihan tossa ei vielä jää roikkumaan. Eikö oikeesti jää? Ihan oikeesti. Älä naura sillä. Se on hauska. Mut jatka vaan. Niin. Siis mun pieninen se Ei se niin hauskaa oo. Perkele. Ai. Siitä säkin päivässä käy yleensä ehkä 2 kertaa paskalla. Siihen menee 1,80. Ja ajattelin nyt kerro se 7. Kerro se 7, se on niinku helvetin paljon. Jep! Siis viikossa käyt varmaan 35 kertaa paskaa. Niin. Jos vähän liioitellaan. Ja mun on piireiset. Vesilaskut! Niin. Nekin on menossa Vesilaskut. Päin perkele. Niin siis nykyään vesilasku, jos sä käytät vaikka peset hampaat. Niin. Siihen menee ainakin 3 litraa, eli 3. ei ainakin jotain 50 €. Niin vittu. Ja siinä on vasta se hampapesiminen. Ajattelin, kun sä oot 4 henkeä perheessä ja te pesette joka päivä, perkele. Aamu ja ilta. Niin, mut sitten, kun tää porramos, kun sä keittää vedet, niin sähkön hinnat, nää vasta saatanan korkeat. Se tulee vielä kalliimmaksi. Siis Hinta vaan, koska se varmaan pieni paska vedessä. Kuukaudessa maksat varmaan tonni sähköstä. Niin, perkele. Ja se on juot ehkä 8. Sä et edes tarvitse Sä et tarvitse niin paljon. Me tarvitaan sähköä vain telkkariin ja kun me tehdään tätä paskaa. Niin, sit nytkin. Ei oo mitään vitun lampuja päällä paitsi nää, mut nää on niinku oma juttu. studiovalot. Nää studiovalot. Näin me maksamme. Niin, just siis niin. Minne tää maailma on oikein menossa? Tää on ihan perseelle lentää. Tää siis maailma on lentänyt perseelle. Niin. Tuli muuten mieleen. Niin, mitä? Kun mä tähän ikkunasta autoon. Niin. Siis noin noin vakuutukset. Vakuutukset. Siis nekin on menossa. Siis se on pikku pongo. Se on korjata se 500 €. Niin. Sä maksat siinä 5 tonnia niinku Puoliksi tyhjästä. Niin, ja sit et sä kuitenkaan ikinä. Okei, et jos on esimerkiksi lamppu rikki. Niin. Tai otetaan sit esimerkiksi moppe. Niin. Mopo. Jos sulla on lamppu rikki, niin miksi sä tehdä semmoinen sopimus, että sitten laittaa grafiikan lamppu rikki, että se yhdellä on jo kielletty. Ja sit jos sun sakiin yhdellä vaan, sit sä maksat siitä saatana. Niin. Kun sit se koko auto menee saatana vittu johonkin konkurssiin tai silleen, että se on korjauttaa sen valo jollain 500 €. Ja siitä se oli varaa niinku mihinkään enää, kun sun pitää korjata koko paskaa. Jep, miksei ne voi tehdä niitä? Jos se jää se rikki, sitten kielletään se jää sillä aiemmin, silloin ja tällä. Joo. Hei mut nyt mun pitää käydä paskalla. Okei. Jatka sä tässä, mä tuun Joo, ihan kohta. mä rupeen puhua henkivakuutuksesta. Rupee vaan. Niin, henkivakuutus. Niin mä menen tohon samaan, mikä toi tarkoittaa. Henkivakuutus. Miksi vitus se pitää vitun paskaa henkivakuutus, kun sä kuolet? Ja miten sä sillä fyrkalla teet? Jos sä pistät vaikka 80 miljoonaa niin kuin henkivakuutukseksi, sit sä kuolet. Niin mitä sä sillä 80 miljoonaa teet? Taivaassa vai kun se tää edes oo? Tai jos on, niin mitä sä sieltä, kun kaikki on free? Tax freetä. Mut mennään kuitenkin kirjoihin. Siis puuta kaartaa, metsää menee ja teet kirjaa. Tyhmän perskeleen saatana kirjaa. Tuotiset paskat. Joo! Kato! Mä otan väliin! Sai kaksoisveli! Mitä kaksoisveli? Mitä Anne saatana! Perkele! Niin!
Nee, kato, ei helvetti, mun pipo. Ei tämä. Mun pipo. Noin. Joo. Siis. Anna tänne. Jatketaan. Joo, siis Jää. ja mä puhun just tästä puusta, kun tekee kirja, kun puuta kaadetaan metsät maksaa. Sit sä maksat sit bensiini. Pensiini. Kato, pensiini. Oho. Eikö mä paljon tehnyt? Eikä relax. En mä halua. Mä otin paljon pillereitä. Ota, mun pitää ottaa smoke. Ei oo. Nyt otetaan ihan rauhallisesti. Eikö? Oli se. Okei. Helvetti. No niin. Sitten Ai. siis puusta. Kun se ei maksaa bensiini. Mitä Sä... Anteeksi. Niin, mä... Anteeksi. Minä laulat? Mene pois. No mut, ei anteeksi. Niin. Tuo pilaa meidän ohjelmaa. Joka vittu saatana kerta se pilaa meidän ohjelmaa. No niin. Mut bensiini ja diesel on menossa tosi kalliiksi. Siis nytkin se maksaa jotain 1,55. Niin. Perkele. Niin. Et mun mielipide on se, että miksei autot vois käydä aurinkokennolla. Ja kuule sä, No, mitä sä teet? ei kun Kaksospeli on nyt siellä kulmassa ikinä. No kun se vittu tässä. No, okei, mut come on. Se on vammainen. Ei voi mitään. Tiedä mun kaksosveli Subi, se on vammainen. No se on eri juttu. Se on vähän liikaa. Mä sano sillä aina, mä käyn sama paskaa. No tee se. Joo, siis mihin sä jäät? Joo, mehän puhutaan bensiinin hinnasta, että miksi autot voi käydä aurinkokennolla. Bensiini. Ätä paskaa. Käy paskana. Ups. Kato, bensiini. No, bensiini, nyt on kohdasta mulla. Sä otat vaan tämmösen paskan perkeleen sähköauton. Sekin on halvempaa kuin vitun bensiini, joka maksaa 1,55 per litra ja sä vedät 20 litraa siihen perkeleen autoon. Ei se mitään auta. Vittu. Se on nyt ihan tyhmä. Metallityö. Niin mitä sä hyödyt metallista? Voit tehdä kaiken puusta ja sä tarvitsee metallia. Metalli on paljon kalliimpaa tehdä ja se tuhoaa luontoa ja perkele se tekee kaikkea. Se on niinku... Mitäs mies? Mitäs mies? Mitä mä teen? Joo, kato tää tämä autenttinen jätkä. Suvilta, tää kaksosveli. Niin. Sillä on housut päässä. Se on joskus aika hauska. Nyt se on vammainen. Minä menee. Ihan hyvä. Mitä sä teet? Mä teen tämmöstä valittajaa. Päädyn mä messiin. No Mistä sä puhut? Mie puhun just äsken, kato metallista. Se on Niin. kallista ja se on paljon. Metallia kallista. Miten voi tehdä puusta? Tai se paino kyllä. Mutta tämmönen alumiiniumi. Joo. Se ei paina mitään. Se ei saastuta luontoa. Eikä sun tee mitään. Anteeksi, mutta se on ihan hauskaa. Mitä? Se on tosi asia. Eikö se saastuta sun TVtä? Ei. Sun TV tarvitsee luontoa. Tää on Mitä sä naurat? Ei mitään. Onko mä hauska? Joo. Se on mukava kuulla. Sannakin. Onko sykkäli? Mene pois. Onko sykkäli? Joo. Mä menen pois. Mene pois. Mä menen pois. Toi jätkä on hirveä hauska. Mutta mä menin vahingossa väärään suuntaan. Joo, okei. Mä oon tuolla apelikökseen. Ja kannat. Mene pois. Anna tänne. Perkele. Mitä menee? Meidän aika on lopussa. Kato. Hei, anna sun. Anna kun hei, mut se ei enää mun. Sulla on. Ei se lopu. Sulla on. No kentä? No mut hei, meidän aika on lopussa. Joo. Ne mannet tuhlas meidän ajat niinku aina. Joo, sen kaksosta oli aika selkeä. Se on aika huono, mut hei, tämä oli valittajat.
Nähdään ensi jaksossa. Me saadaan ensi jaksossa, meillä on yksi vieras. Onks niin? On. Vai se? No ei, se oli vitsi vasta. Okei, hyvä. Se oli mun kaksosveli. Joo. No mut hei, tämä oli Valittajat. Nähdään ensi Ensi kerralla. viikolla. Tai Moi. ensi kerralla.